Moro. Joo, se oli eilen sitten sotteet pikkujoulut. Toivottavasti meni hyvin, siis mähän tätä nauhoitan nytten siis torstai-iltana. Mä puhun nyt niinku tiedätkö menneisyydestä tänne tulevaisuuteen, missä nyt just ollaan, että mä en tiedä sitten. Toivottavasti meni ihan hyvin. Ja saattaa olla, olen tällä hetkellä vähän tuutimassa, olen ajastanut tämän sitten julkaisun. Tietysti aamulla, että saatte heti aamusta katseltavaa, koska tämähän on nyt joulukalenteria ja hei, hyvää, oikein hyvää itsenäisyyspäivää sinne sitten. 6.12. Se on semmonen, en nyt muista paljonko Suomi täyttää jotain vuosia, mutta sen kunniaksi vähän jotain erilaista tällä kertaa. Siis mä en tänään puhu leffoista, vaan mä puhun semmoista asiasta, mitä multa on paljon kysytty, mutta mä oon sanonut aina, että hei, ei mun kannata tehdä nyt omaa jaksoon periaatteessa näistä, koska mulla on näitä niin vähän. Mutta käydään nyt nämä mun pieni vaatimaton LP-kokoelma läpi. Ja siis mulla ei se enää oo siis LP-soitinta, kun sitä mä ostin Kirppikseltä jostain, siis semmoisen paskan käytetyn, no ei se paska ollut, mutta siis siinä mielessä se on paska se soitin, mikä mulla oli. Se meni neula poikki, mutta siis se on semmoista mallia, semmoista halpismallia, mihin ei saa vaihdettua sitä neulaa, joten mulla tällä hetkellä ei ole LP-soitinta. En ole saanut aikaa mennä ostaa semmoista uutta, mutta niin kun, täytyy ehkä toivoa joulupukilta, jos hän semmoisen voisi tuoda sitten. Mutta hei, aletaanpas käymään tässä, kuulkaa, Vilhon LP-levy kokoelmaa läpi. Ja siis niin kuin vähän muutenkin sitä siis semmoista puhutaan tässä, siis niin kuin mä en juuri yleensä ole ikinä kertonut, että siis minkälaista musiikkia mä kuuntelen. Siis niin kuin, voi tietysti, joku tietysti voi olettaa, että pitkät hiukset kaikki, että meikäläinen kuuntelee metallimusiikkia, mutta se ei suinkaan pidä paikkaansa. Ensimmäinen levy, mikä mulla tässä on, oi, Carpenter Brut. Kyllä, Carpenter Brut Trilogy. Mun täytyy sanoa, että Carpenter Brut on yksi mun suosikkibändiä tällä hetkellä kyllä. Carpenter Brut on ilmeisesti, onko se ranskalainen bändi? Se on tämmöistä konemusiikkia, voisi sanota synthwave-musiikkia. Eli tämmöistä, niin kun, kuten nimikin voi ehkä antaa ymmärtää, että tämmöistä John Carpenter-vaikutteista niin kun syntikka, kunnon siis biittiä. Tässä on vähän rock'n'rolliakin on välissä ja mä ostin tän levy, en ostanut, mutta siis oon nähnyt Carpenter Brutin kerran livenä tuolla. Se oli No nyt tietysti kun mä nauhoitan tätä, mä en muista tätä bändin nimeä. Siis ketä se oli lämpäämässä, toinen synthwave-bändi. Mutta mun täytyy sanoa, että tää lämpäri Carpenter Brut oli ihan sikana paljon parempi niinku keikkabändinä kuin sitten se, vittu kun mä en nyt muista, mikä se pääesintä. Se on siinä tietysti ihan se tuttu, tunnetuin näistä ehkä tänskenen edustajista, mutta se nyt jääköön sitten arvotuksessa. Pistäkää kommenttikerttää kenttään, te varmaan tiedätte se kutsut niin sen paljon paremmin kuin minä. Tässä on siis 3 älppäriä Carpenter Brutilta, eli siinä on A, ja siinä on biisejä Escape from Midwich Valley, Disco Zombie Italia, LA Venice, Beach, 80s, ja B-puolella Wake Up the President, hieno biisi, 347 Midnight Demons ja sitten Le Perv. Tää löytyy muuten, siis löytyy Carpenter Brutin musaa, löytyy kyllä YouTubesta yllin kyllin, että jos sitä haluaa tutustua siihen. Niin kuin sanottu, tää on mun yksi suosikkibändeistä, Roller Mobster. Mutta ehkäpä mun kaikkien aikojen suosikkibiisi on Looking for Tracy Zoo. Hyvä biisi. Tiedättekö, mistä se nimi tulee? Eli siis Tracy Zoo on toi, se muijan nimi Michael Ciminon filmissä, se Lohikäärmeen vuosi. Jos en mä nyt ihan, siis mä nyt ihan just muistelin tän asian, mutta niin kuin se pitäisi olla se. Tosiaan niin semmonen oikein hieno levy. Tässä oli A-levy ja missäs nää oli ne B-levyt? Onks joku sika taas pöllinyt niitä mun hyllystä? Niin kuin, joo, ei vaiska. No siellä ne on. Kyllä te varmaan tiedätte minkälaisia LP-levyt on. Sitä paitsi tää kuuluis tonne taskun sisään ja joku sika oli jättänyt sen ulos tuolta. Mä pistän uudelleen tänne sisälle. Ja hei, hieno special edition tää kyllä, että upea paketti kyllä, niin kuin huomasitte. Sitten hei. Ai että, oi, Carpenter,
John Carpenter, lisää Carpenteria, mutta tässä on se aito Carpenter. Ja huomatkaa, kyllä, tämä on itse maestron allekirjoittama. Tää oltiin silloin Rauli ja Karon keikalla Helsingissä. Oli tää John Carpenterin Lost Teams 2 keikka siellä. Ja siellä se sitten myi näitä LP-levyjä. Mikäs lippulappu täällä on? John Carpenter Lost Teams. To download free digital copy. Niin on tässä. Free digital copy on tässä. Ja siinä se on. Itse levy siellä ja Mr. Carpenter. Tästä oli muuten hauska tarina tästä levystä, siis silloin kun mä ostin tämän sieltä keikalta, niin totta kai me nyt vähän sitten poikien kanssa innostuttiin käymään kaljalla ja arvaappas, oliko tätä levyä sitten aamulla kun heräsin? Ei näy missään, mä ajattelin, voi niin vittu, meidän ei ollut halpa, niin kun, siis mä en muista mitä tää maksoi, varmaan joku 50. Mä olin, voi vittu, ja niin kun, paitsi se, että se maksoi 50, mutta niin kun se, että niin kun, come on, hei, John Carpenter ja nimmar siinä. No, mä sitten, että ei vittu, että siis kävin kaikki baarit läpi, missä mä muistin, että me käytiin. Ja sitten viimeisessä niin kuin löytyi, että mä menikin, että onks teillä löytynyt levy? Joo, on. Täällä on yksi tämmönen valkoinen levy. Mutta jei, yeah, vittu, John Carpenter, fucking rules, man. Sitten meillä on ruoste, läskiä ja rakkautta. Tässä on tämmönen Catsmatchin levy, eli Catsmatchin bändi Ruoste on siinä ja siis mä luulen, että mä en ole ikinä kuunnellut tätä, koska siis mulla meni se levysoitin rikki ja mä oon saanut tämän vasta sen jälkeen, mutta hei, Ruoste löytyy myös YouTubesta, niin ne kannattaa, menkääpä sitä kuuntelemaan Catsmatchin muusta, ja tässä on 16 biisiä A ja B puolella sitten kyllä. Mukaan lukien Ego Sapiens, Big Love, Kesärakkaus, Lähempänä todellisuutta, Vitutus ja viisi pullo, Bänditoiminta rules, Pelkkää iloa, Joo joo mies, Mun Ruoste, go check it out. Ruostehan on tosi vanha bändi, että sehän on perustettu jo silloin joskus 90-luvun alkupäässä, että niin kuin, come on, että, ja se on vieläkin aktiivinen, että niin kuin, täytyy nostaa hattua, tällä niin kuin tonttuhattua jätkille, että on jaksanut keikkua siellä. Ja sitten hei, vielä yksi viimeinen levy sitten tähän joulukalenterin jakson loppuun, ja se ei ole mikään ihan turha levy, nimittäin se on Goblin, Dawn of the Dead, kyllikin vitun peksi. Siinä se on, Goblin, Dawn of the Dead, ja ostettu live soundtrack experience, eli siis ostettu sieltä keikalta, eli he olivat, Goblinit oli tuossa pari vuotta sitten, oli tuolla Tullikamarilla täällä Tampereella, Tulliklubilla, niin olivat siellä sitten keikalla. Ja oli hyvä show ja hyvä keikka, ja tää on Svartti on vissiin kotimainen levyyhtiö jo, heidän levyynsä siinä sitten, ja oikeastaan niin kuin, siis Dawn of the Dead on oikeastaan kaksi biisiä, että All'alba dei morti viventi ja sitten Zombi, että niin kuin, tässä on monta eri variaatioa vaan näistä oikeastaan kahdesta biisistä, ja mä en tiedä, onko sitä Saratsom, se oli sitä alkuasukkaismusiikkia tällään, mutta siis fakta on se, että niinku Zombi, Dawn of the Dead näin niinku soundtrack-kokemuksena ei ole mikään kauhean massiivinen. Ja sanonpa vielä se, että kas kumma, oltiin Rauli ja Karon kanssa, oltiin Helsingissä Goblinin livesäestyskeikalla Dawn of the Deadistä sitten, ja se oli kyllä vähän pettymys silloin, että niin kuin sanottu, tässä on niin vähän variaatio näissä biiseissä, ja suurin osa siitä biisistä, katseltiin elokuva, siis siinä pyöri se koko elokuva, ja se on kaksituntinen elokuva, niin suurin osa biiseistä, niin oli niitä samoja tosiaan koko ajan, niitä ne jankkas ympärinsä, ja suurimman osan ajasta ne oli ihan hiljaa siinä, että hei, come on, ja se oli vielä vähän huono se tekniikka toteutettu, että selvästi siinä niinku siis kun oli musiikkia, niin ei kuulunut niinku se elokuvan ääni ja tällainen, niin en mä tiedä, mutta oli se ihan hauska nähdä kuitenkin Goblinsin äijät sitten niinku tosi toimissa. Joo. Mutta siinä on mun pieni vaatimaton LP-levykokoelma, että niinku mua ei voi kyllä välttämättä sanoa äänilevykeräilijä entusiastis kyllä yhtään millään, mutta tosiaan niin Synthwave on se on semmoista musaa, mitä mä kuuntelen. Pääasiassa mä kuuntelen niinku SoundCloudista, kuuntelen sitten niinku
meikäläisen musiikki. Ja sitten mulla on siellä niinku tota no, niin soittolista ja tämmönen, että sieltä tulee kuunneltua niinku kaikkea hyviä artisteja sitten, että niinku semmoista. Mutta harvemmin kyllä noita LP:itä tulee kuunneltua, varsinkaan kun soitinta ei ole. Kiitoksia seurastanne. Tää oli tämmönen luukku tällä kertaa ja hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa ja toivottavasti teillä ei ole kamala huono olo ja tota, se vähän harmittaa, että tää nytten siis niinku tää... taas vaihteeksi musiikki oli vähän lujalla, mutta joo, kiitoksia, että katsoit ja hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa ja tosiaan niin toivon, että viihdyit tämänkin videon parissa ja pistä peukko pystyyn, jos tykkäsit ja pistä myös muna pystyyn, jos siltä tuntuu ja semmonen on. Okei, vähän tarpeeton, asiaton kommentti tähän loppuun, mutta hei. Itsenäisyyspäivä on vaan kerran vuodessa, joten saa pistää. Hei, paina liity kanavaksi ja katso, että minkälaisia jäsenehtoja siellä on, jos haluat tukea meikäläisen vaatimattomia pieniä videoita. Ja käy muuten Teespringissä, se löytyy linkki tästä videosta siellä alhaalla. Käy sieltä tsekkaan, niin kuin, että niin kuin, mitä mahdollisesti saattaisi olla teepaitaa, mukia ja semmoista, jos kiinnostaa. Mutta joo, ei mitään, hei, huomenna uudet lokerot sitten joulukalenterissa. Tältä erää meikäläinen sanoo morjens ja see you around.